No niin, hei vain. Tämänkertainen video olisi jälleen tällainen Work with me. Tällä kertaa luvassa olisi niin sanottu night shift, eli yövuoro. Ja sen takia siis yövuoro, koska tein tolloin lähinnä illalla ja yöllä töitä. Työt mä aloittelin siinä about 6 maissa illalla. Mä aloittelin tolloin työt 2 tilarilla. Eli ihan ensimmäisenä mä otin ton vaaleanruskean velboan ja mä siihen piirsin sitten tilarin keskikappaleen ensin ja sitten sen jälkeen myös noi sivupalat ja sitten sen jälkeen mä leikkasin ne kaikki. Sitten toisen oli tollasen kermanvärisen tilarin palojen piirtäminen ja leikkaaminen. Kun olen saanut molempien velvoatilarien palat sitten leikattua, niin mä käyn aina ulkona pudistelemassa noin palat, koska niistä tulee niin hirveästi hitulaa, jotta ei sit ole koko huone täynnä siitä, niin kävin pudistelemassa ulkona, mutta sitä mä nyt en kuvannut tähän. Kun mä olin saanut leikattua noitten tilarien palat, niin mä otin tukikankaan ja leikkasin molempiin hevosiin luonnollisesti tukikankaat sitten. Mulla oli lähinnä tällä illalla sellaisia pikkuprojekteja, jotta mä ehtisin kuvaamaan teille materiaalia vielä niin kuin valosaan aikaan. Onneksi näin kesällä on valosaa hyvinkin pitkälle tänne keskelle yötä, niin pystyin hyvin kuvailemaan teille. Niin tää seuraava juttu, mitä mä tein, oli vähän isompi. Se oli oikeastaan se, joka otti niin kuin eniten aikaa, eli useamman tunnin. Mä tein siis tekstitykset tohon harjantekovideoon, koska sitä kysyttiin 1 päivä. Niin mä sitten väkersin siihen tekstitykset, eli englannin kielelle käänsin ton videon. Nykyäänhän siis jokaiselle mun uudelle videolle tulee automaattisesti englanninkieliset tekstitykset, mutta mä saatan myös tehdä noille vanhemmille videoille, jos justiin kysytään, että voisitko tehdä ja silleen, niin sitten saatan tehdä myös noille vanhemmille. Seuraava projekti alkoi sitten siinä, kun aurinko hyvin laskeskeli. Eli mä tein yhden myyntiriimun. Ja tämän mä tein tuollaista raidallisesta materiaalista. Ja mallina tästä toimii Vallecro, koska se on ainut mun tallissa asuva hevonen, joka on tehty tuolla 2019 kaavalla. Eli tosiaan tässä nyt näette, kun mä kokosin ton myyntiriimun. Tää riimun tekeminen ei oikeastaan ottanut hirveän kauan. Et oikeastaan ehkä isoin vaihe oli noitten materiaalin reunojen siistiminen, kun ne oli vähän sellaiset huonommat täällä, enkä tuosta niin kankaan reunasta nämä valat, niin siinä oli vähän enemmän hommaa niiden kanssa. Mut sain kuitenkin niin ihan käyttökelpoista materiaalia siitä.
Sitten seuraavaksi oli tällainen hieman pienempi, nopeampi projekti. Eli mä oon ostanut kirpparilta, löysin tällaisia klipsuja, jotka on kiinni avainrenkaassa. Niin mä erottelin noi avainrenkaat klipsuista, jotta ne on sit helpompi ottaa käyttöön, koska mä en varmaan missään käytä niinku toista koko pakettia, että tarvisin avainrenkaan kiinni tuohon klipsuun. Elikkä irrottelin tosiaan noi toisistaan. Sitten vielä ihan viimeisenä projektina, kello oli lähempänä sitä keskiyötä justiin tässä vaiheessa. Ja päivän valo tai yön valoa oli vielä hitusen jäljellä, niin tein vielä viimeisen homman tälle päivälle. Elikkä vuorossa oli noitten tukikankaiden kiinni noihin hevosten paloihin silittäminen. Ja mähän tykkään käyttää kaikki tollaset pienetkin palat, että mä en tykkää niinku haaskata kangasta. Niin sen takia mä kokosin tohon toiseen kerman värisen pilarin sivupalaan tollasista pienistä paloista. Näyttää aika koomiselta, mutta kyllä se ihan toimii tolleikin. Ja eipähän me kangasta haaskaa. Ja noi pienet palat, mitä mä tuolla myös kiinnittelin, niin niistä tulee sitten korvia. Viimeisenä siistin vähän noitten palojen reunaa noista ylimääräisistä tukikankaista. Ja sitten mä leikkasin suut noille hevosille. Ja seuraavana olisi sitten näitten ompelu, mutta mä en nyt sitä tänä yönä ruvennut vielä tekemään. Elikkä semmonen NS-yövuoro nyt tässä. Kiitoksia jälleen oikein paljon kun katsoit videon. Jätä tykkäystä ihmeessä jos tykkäsit ja kommentteja. Kommenttejahan voi laittaa aiheesta kuin aiheesta, että mitä tulee mieleen, niin kaikki kommentit on tervetulleet, mutta muistakaa pitää asiallisena sitten toi kommenttikenttä. Minä kiitän ja kuittaan ja se olisi sitten hei hei!